Elluseko. Kattokaa mun uutta kepparia, jolla ei oo suitsia. Okei. Tuleehan. Eikä. Eiku oikein hiastettuna. Se on kivan näköinen. Teille kaikille. Vaikkei nyt olekaan jouluaatto, minä olen joulupukki. Ja katsokaa, Nafi tekee sitä. Osaatko Jens? Scarlett. Tosi. Siinä paikka. Jyrkevä. Sä kuvasit oma kamera. Siis kännykkä. Joo, oota mä teen sen jutun, ootapa siinä. Ei. Pannuka on kivasti. Lähti. Ei. Se on Suomesta rahaa. Labrata muu. Mikä ääni? Kato, se näkyy siinä jäässäkin se keppari. Sä haluat tätä kameraa, kun me tehtäis oikeesti kunnon video. Se kun vaan toinen aijaa. Ajelloa mä zoomasin. Mä juoksin tuosta! Ei, mitä tää solvulle on mennyt? Mä vaan juoksin siitä ohi. Ottako tänne päin? Tan. Näin onnistuu. Tan. Kepparilla onnistuu. K-E-P-P-A-R-I. Heppatat! Ne on parhaita! On. Maalla ne ratsastaa! Heippa!